Tervetuloa. Tänään kysymys on, kuinka pitkän? Mm-hmm. Ymmärrätkö sä, Tran? Joo. Kuinka pitkän? Okei. Okay. Joo. Miten vastaat? Miten sä vastaat? Katsotaan. No niin. Katso kuva. Mitä hän tekee? Hän juo maitoa. Kyllä, hän juo maitoa. Mitä mä en ole tehnyt? Mä en ole juonut maitoa. Hyvä. Joo, mä en ole juonut maitoa. Ja vielä tämä. Kuinka pitkän? Yksi päivä. Joo. Kato, pitkä, pitkään, kuinka pitkään. Kauppa, kauppaan, mihin? Kysymys on. Eli yksi päivä. Joo. Ehkä yhteen päivään. Kyllä. Ja tämä on oikein. Joo. Mä en ole. Miksi? Miksi yhteen päivän? Koska negatiivinen tämä. Negatiivinen. Ymmärrätkö? Joo. Joo. En ole juonut. Juonut maitoa. Mä teen vähän isommaksi hetkinen. Joo. Yhteen päivän. Okei. Okay. Kaksi päivää. Kaksi päivää. Kahden päivään. Joo. Kahteen. Okei, okay, kahteen, okei. Okay. Joo. Mä en ole juonut maitoa kahteen päivään. Joo, okei. Okay. Minä kirjoitan tänne kahteen päivään. Joo, entä kolme? Kolme päivää. Mä en ole täysin varma. Ehkä kolmeen päivään. Hyvä. Joo, aivan oikein kyllä. Kolmeen päivään. Joo. No entä monta päivää? Monta päivää. No. Tässä puuttuu. Tästä puuttuu yksi. Joo. Monta päivää? Nyt mä en tiedä. Okei, okay, mä autan sua. Monen. Monta. Kuinka pitkän? Monen päivän. Tämä. Ja. Mitä sulla? Sä ja maito. Juotko sä maitaa? En juo maitoa usein, mutta okei. Okay. Kuinka pitkän sä et ole juonut maitoa? Mä en ole juonut maitoa yhteen viikkoon. Okei, okay, tosi hyvä. Mä en ole juonut maitoa yhteen tai sitten vain viikko. Mm-hmm. Voi olla, eli sanotko uudestaan? Viikkoon. Kyllä, joo, viikkoon. En ole juonut maitoa viikkoon. Okei. Okay. Eli miksi tämä viikkoon, kahteen päivään? Joo, miksi? Koska tämä en. Mä en. Negatiivinen. Mm-hmm. Yes? Joo. Yes. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Oli maitoa. Ja nyt tämä. Mikä oli se sana, jos sä katsot tätä kuvaa? Mitä hän tekee? Hän syö. Mitä? Vesimelonia. Kyllä.
Joo, entä tässä kuvassa, mitä sä näet? Hän syö puuroa. Kyllä, joo. Mitä mä en ole tehnyt? Mä en ole syönyt puuroa viikkoon. Kyllä, en ole syönyt puuroa viikkoon. Kyllä. Jos 2 viikkoa. 2 viikkoa. Ja 2 viikkoon. Joo, 2 viikkoon. Eli mä en voi sanoa, mä en ole syönyt puuroa 2 viikkoa. Joo. Ei 2 viikkoa. 2 viikkoon. Onko uusi asia tämä vai tuttu, vanha juttu? Tran? Joo, tämä on ok. Nyt mä ymmärrän. Okei. Okay. Onko uusi tämä asia? Onko se uusi asia sulle vai ei? A new thing for you or not? I just learned this one today. But this one is okay. Yeah. Okay. Joo. 3 viikkoa mä en ole syönyt vesimelonia. En ole syönyt vesimeloni 3 viikkoon. Hyvä. Joo, 3 viikkoon. 3 viikkoon. Joo. Entä monta viikkoa? Moneen viikkoon. Joo. Kyllä. Nyt sinä tiedät. Monen viikkoon. No entäs sulla? Miten sulla menee esimerkiksi puuron kanssa? Syötkö sä puuroa? Mä syön puuroa. Hyvä. Mutta nyt en. Joo. Kuinka pitkään sä et ole syönyt puuroa? Mä en ole syönyt puuroa noin 3 viikkoon. Okei. Okay. En ole syönyt puuroa noin 3 viikkoon. Miksi? Koska en tykkää siitä. Okay. No niin, joo, koska en tykkää siitä. Joo. No entä vesimeloni? Syöt sä vesimeloni? Anteeksi. Vesimeloni? Syötkö vesimeloni? Joo. Okei. Okay. Kuinka pitkän sä et ole syönyt vesimeloni? En muista, en ole syönyt vesimelonia noin. Tai pitkään aikaan. Long time also, you can say yes. Sä voit sanoa. Joo, pitkään aikaan. Pitkään aikaan, joo. Joo, en ole syönyt vesimelonia pitkään aikaan. Joo. Kuinka pitkään? Pitkään aikaan. Okei. Okay. Hyvä. Hyvin meillä menee nyt. Ja sitten tämä. Mikä olisi sana, jos sä katsot tätä kuvaa? Mikä olisi sana? Ei syödä, ei juoda. Ei. Onko se en ole siivoannut. Joo. Siivota, eli mä en ole siivonnut. Kyllä. En ole siivonnut. Mä kirjoitan. En ole siivonnut. Joo. Kuukausi. Kuukausi. Kuukauteen. Hyvä. Joo. Mä en ole siivonnut kuukauteen. Kyllä.
Onko se hyvä asia? Joo. Kyllä. Okei. Kaksi kuukautta. Kaksi kuukautta. Kahteen kuukauteen. Kyllä. Joo. Onko vaikea tämä? Ei. Vai? No, ei. Nyt on helppo. No niin. Kahteen kuukauteen. Joo. Kolme kuukautta. Kolmeen kuukauteen. Kyllä. Kolmen kuukauteen ja monta kuukautta. Sitten monneen kuukauteen. Kyllä. Joo. Ja sitten minkälainen tilanne sulla on siellä kotona? Kuinka pitkään sä et ole siivonnut? mä en ole siivonnut noin kahteen päivään vain. Okei. Joo. En ole siivonnut kahteen päivään. Okei. Tykkäätkö sä siivota? Tykkäätkö sä siivota? En tykkää siitä paljon, joo. Mutta on täytyy. Täytyy, kyllä on pakko siivota. Siivoat saa ihan joka viikko säännöllisesti. Ei, joka kaksi viikkoa. Viikko. Elikkä joka toinen viikko, vai? Joo. Joka toinen viikko. Okei. Okay. Kato, eli ainakin kaksi vaihtoehtoa. Joka toinen viikko. Tai sitten kerran. One time in two weeks. Joo. Kerran. Kerran kaksi viikkoa. Hyvä. Kerran kahdessa viikossa. Joo. Joo. Kyllä. Kerran kahdessa viikossa. Joo. One time in two weeks. Tai joka toinen viikko. Kyllä. Hyvä. Okei. Ja sitten olisi tämä. Hetkinen. Nyt. Ei syödä, ei juoda, ei siivota. Mikä nyt? Mikä verbi? Mikä sana? Nyt on makusta. Kyllä. Joo. Mitä mä en ole tehnyt? Mä en ole makustanut. Hyvä, joo. Mä en ole matkustanut vuosi. Vuosi. Vuoteen. Kyllä, niin kuin kuukausi. Kuukausi, kuukauteen. Vuosi, vuoteen. Joo, vuoteen. Kaksi vuotta. Kahteen vuoteen. Kyllä. Sä oot tosi taitava. Sä puhut tosi hyvin suomen kieltä. Joo. Kyllä. Ehkä sinä et ole beginner. joo, mä olen opiskellut noin suomea noin 6 kuukautta. Okei, puoli vuotta. Joo. No. Kyllä. Missä? Suomen kielen kurssilla vai? Joo. Ja sitten mä myös olen opiskellut mun yliopistossa. Okei. Kyllä. Opiskeletko yliopistossa? Joo. Opiskeletko ammattia? Joo. Se on ammattikorkeakoulussa. Ammattikorkeakoulussa, no niin. Millä kielellä? Eli suomen kielellä vai englannin kielellä? Englannin. Englannin kielellä, okei. Okay. Englannin, joo, kielellä. Joo. Englanniksi, kyllä. 3 vuotta. En ole matkustanut, joo. 3 vuoteen. Kyllä, 3 vuoteen. Joo. Ja monta vuotta? Sitten
monen vuoteen. Kyllä. Ja sä opit tosi nopeasti. Sulla on hyvä muisti. Good memory. Joo, monen vuoteen. Kyllä. Okei. Nyt on korona-aika. Matkustatko sä jonnekin vai? Ei. Mä en ole matkustanut. Joo. Jos mä haluan sanoa... Kuinka pitkään, anteeksi. Okei, okay. Yeah. Joo. Puhu vaan. If I want to say that I didn't travel anywhere. Ah, like on anywhere in your life. Ei, no. Mutta mä en ole makustanut anywhere vuoteen. Anywhere. Eli, joo. Joo. En ole matkustanut mihinkään. Okei. Okay. Joo. Yeah. Mihin, where to, but mihinkään, like nowhere, jotain, anywhere. Yeah. Joo. Mä en ole matkustanut mihinkään, anteeksi, kuinka pitkään? Vuoteen. Vuoteen. Joo. Okei. Okay. Miksi? Miksi et ole matkustanut mihinkään vuoteen? Mä en ole matkustanut mihinkään vuoteen koronatilanteen takia. Joo, joo, tai koronan. Ihan, sä voit yksinkertaisesti, in a simple way, koronan takia. Joo. Koronan takia. Joo, joo, kyllä. Hyvä. Mä matkustan, kyllä, mutta... Suomessa. Mm. Täällä Suomessa, mutta en mä mene ulkomaille koronan takia. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Hetkinen. Entä jos on puoli vuotta? Jos puoli vuotta. Kuinka pitkään? Puoli vuotta. En ole varma. Joo, mutta mitä ajattelet? Puoleen. Hyvä. Okei. Vuoteen. No niin. Joo, puoleen vuoteen. Kyllä. Hyvä. Haluaisitko sä matkustaa vaikka ensi kesänä, kohta kesä? Joo, jo mä aion matkustaa. Mihin? Mun kotimahan. Okei. Okay. Saanko kysyä, mikä on sun kotimaa? Mä olen Vietnamista. Sorry? Mä olen Vietnamista. Vietnamista. Ah, Vietnamista. Okei. Okay. Joo, joo. Ja sä haluat sinne. Joo. Kuinka pitkään sä et ole ollut Vietnamissa, sun kotimaassa? Mä en... Olen ollut Vietnamissa noin 3 vuoteen. Oho, pitkän aikaan kyllä. Joo. Joo, mä en ole ollut Vietnamissa 3 Joo. vuoteen. Joo, eli pitkän aikaan kyllä. Joo, se on. Joo, onko ikävä sulla? Joo. Sun kotimaata on, kyllä. Joo, joo. Kuinka pitkään sä et ole nähnyt sun äitiä tai sun isä, sukulaisia? Mä soitan teille joka päivä, heille joka joo. päivä, mutta okay. en ole nähnyt. Livenä. Ei, joo, joo. Livenä, joo. Joo, kyllä. Vain WhatsAppissa ehkä, tai Skypessä. Joo. Joo, joo. Livenä ei. Okei, okay, kyllä. Kyllä. No niin, ikävä juttu kyllä, mutta toivottavasti sä pääset kyllä ensi kesänä. Joo. Tulevana kesänä. Se kesä, joka tulee. Joo, tulevana kesänä. Ymmärrätkö, Tran? Joo. Joo. Okei, okay, hyvä. Hyvä.
Ja vielä yksi kuva, vain yksi. Joo, tämä. Joo, tämä näyttää aika surulliselta. Joo, eli mikä sana oli se? Ei juota, ei siivota, nukkua kyllä. Joo, kuinka pitkään mä en ole nukkunut, jos tämä pitkä aika. Joo. Pitkään aikaan. Kyllä, aika helppoa sulle. Joo. Mä en ole nukkunut pitkään aikaan. Joo. Nyt voi olla vähän vaikea sana yö. Kaksi yötä. Two nights. Kaksi yötä. Jos kysymys on itse asiassa mihin, eli kuinka pitkään, tai sitten mihin, jos yö. Mitä nyt ajattelet? Kaksi yötä. Yöhön. Hyvä. Juuri näin, kyllä. Joo, eli kaksi yötä. Kahteen yöhön. Kyllä, kahteen yöhön. Joo. Tai monta yötä. Ja moneen yöhön. No niin. Joo, moneen yöhön, kyllä. Entä minkälainen tilanne sulla on? Nukutko hyvin? Joo, mä nykyn tosi hyvin. Tosi hyvin, kyllä. Joo, joka yö. Onko sulla joskus tämä ongelma, että sä et nukku, sä et saa unta? Joo, se tapahtui usein, kun mulla oli stressiä. Okei. Ja sitten... miksi stressi? Miksi? Koska mulla oli paljon töitä. Töitä? Joo. Okei. Okei. Siis sä opiskelet ja olet töissä, vai? Joo. No niin, okei. Joo, totta kai. Totta kai sitten ei saa unta, kun on paljon tekemistä. Joo, varmasti. Joo. Joo, kyllä. Mutta esimerkiksi viime yönä, nukuitko hyvin? Joo, mä nukuin hyvin. Okei. Kyllä, koska joskus joillakin ihmisillä on tämä ongelma, että unettomuus. Tiedätkö, unettomuus. Kun ei saa unta, niin kuin sairaus, like a sickness, you know. Okay. Unettomuus, joo. Joskus voi olla, että... ihminen ei nuku. Joo, esimerkiksi kahteen yöhön. Joo. Mm-hmm. Okei. No niin. Hyvä. Oletko oppinut yhtä mitään uutta? Vai? Joo. Olet. No hyvä. Kun... joo, tämä on tosi uusi. Okei. Okay. Okay. Ja ehkä on hyödyllistä, useful. Joo. Joo. Se on tosi hyödyllinen joo. Mulle. Kyllä, kyllä. Koska me puhumme väärin usein, että mä en ole nukkunut ja sitten kaksi yötä. Joo. Kyllä. Mutta on oikein tämä kahteen yöhön. Se, eli on hyvä muistaa siitä, jos haluat puhua oikein. Joo. Kiitos, Tran. Paljon kiitoksia sulle ja ensi viikolla tervetuloa sunnuntaina 6:00. Joo. Okay. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Hyvää illan jatkoa sulle. Joo. Nähdään sitten. Nähdään. Joo. Moikka. Kiitos. Kiitos. Moi.